Tere õhtust, head Ermi hõimuklubi sõbrad! Selliseks juba mitmeaastaseks traditsiooniks saanud, et kord kuus siin on Liise Moora auditooriumis kohtume ja kuuleme soome-ugrilistel teemadel. Tore näha teid, kes te olete siin juba mitmendat korda, kes on siin ise olnud ka esineja ja ettekandja rollis, aga ka neid, kes on siin võib-olla esimest korda. Ja kui me alustasime selle sügist Ermi hõimuklubide hooaega natukene teistmoodi, et septembrikuus tegime bussiekskursiooni salatsiliivlaste maadele, siis nüüd jällegi tubasemaks tagasi, väljas veel ei ole päris pime vähemalt tulles, aga sügis on täiesti käes. Ja mul on väga suur rõõm ja au juhatada siis ja tutvustada sisse meie siis just see oktoobri selle hõimu nädala. See on soome-ugri maailmas üks kõige tähtsamaid nädalaid üldse siis see hõimuklubi. Ja sel tänaseks esinejaks oleme kutsunud Juha-Matti Aronen, kes kõneleb meile soome teemadel ja nimelt paikkondlikest identiteetidest hämelase näitel siis. Et jaa, saad sõna siis. Tere, moro. Nagu arvatakse praegu, et noored inimesed ütlevad Soomes, tegelikult mu vanaema kuidagi liistas. No mummu täällä moron. Oli juba tema repliik. Ehkki just selle piirkonna tere ütlemise viis, kus minä pärit olen siit. Siin Vatialakylästä, Kangasalavallasta. Anttika oli juttu jopa kevadel, me tuleks siia hõimuklubisse rääkima. Aika oli veidi vähe ja jälkeen mausalt tuntus ka siis, et ei oska huvittavalt sel teemal rääkida. Väga isiklik ja mun läheneminen on täna sykke oma isiklik. Ei ole minkki teoria taha peittupukeeta. Ja rõhutan vielä, että rääkin siis tietysti omaa mõtteita, ei otsi minkäs puhastöitä ja mistä niisugusta ei olekin. Se oma identiteetika, kun se tunnetaan, kun oleksin alasti siinä teidän eessä. Aga, väga hea siiski, että palusit. Sijoisessa siis näiden teematika on mõtteita ollut mul kauan. Tulin ensimmäistä kertaa Tartussa elämään 96. aasta suve lõpus. Ja siinä jopa Kaija Rytkönen oma viulika oli ja mängisit kõvasti. Ja no mä olin käynyt Tarvattu juubelil ja se pärimustanssu ja kõik, oli kontakteja. No, veiti mind teattika siin. Ja siis se Kaija repliik, et väga hea, et just seda meillä on siin Tartus veel vaja olnudkin. Mä saan aru, että rääkis sellest teiste sukulasrahvaste hõimude kontekstis, et kuna nendel on ollut sellainen pärimuskulttuuri esindatus, Et nyt tulen minä oma tanssuja lauluka kasia. Aga kohe siis ma just mõtlesin, et no miks? Et kas mõni teine tegevus või mõni teine kulttuurivorm on kehvem? Et kuigi pärimuskulttuur, just pärimustanss ja laul on minu ala, siis kas tõsi rahvatanss on õige soome kulttuuri? Ja oli mausalt Suomen kontekstissa pärimuskulttuuri harrastaminen siis suht marginaalinen. Että on paljon muutkin huvittavat olemassa. Kas se on oikea identiteetin pohji? On se minun identiteetin pohji? Ja kun nyt itse osalta rääkin, niin kuinkin 27 aastat on läinut. Väga tore on sille pärimuskulttuuri kaikilla tekeltä. Aika paha tisti mennä, kun olemme siellä yksi teiselle esineväiset, että me kordamme sitä sama. Ja selle pärast mä tänään väga selle puolen pealta ei rääkikin, või mõtlesin veidi teisi asju. Aga 90-tatest mun telan siellä vana Ermi kõrval kohe ja ikapäiv jaluttan. Ja vaatan ja meenutan, että kui tõesti tore oli, meillä ne pärimustansu õhtut oli tuolla 96-97 ja siis kun mä takaisin Tartussa kolisin 22 aasta takaisin, siis filmiklubit ja rahvariiden näytukset ja niin, että taittaa pikka ja hea koostööistä ja tore jälleen Eesti Rahva Museumissa olla. Mulla on 7 peatust või aspekti,
mõtlesin siin esimene nagu selline koduloo teema. Sest nimelt, no, kui sul tollal ammu see, et kas pärimuskultuur on nagu primaarne, siis teine selline vestlus, mis mulle väga hästi meeles nendel teemad oli umbes 5 aastat tagasi ühe eestlasest kooliõpetajaga. Vist me rääkisime keskkonnakaitse teemadel. Merjad ei ole. Se oli Merje Keakeel, kun mä rääkisin, aga no see selleks ei ole vahel. Ja rääkisime ka sellest, et kas seda no, kodulugu õpetatakse liiga vähe. Et see aitaks mõistma ka seda meie keskkonda. See on kõik mikro ajalugu ja mis meie lähedal on. Et kas me siis käituksime kuidagi nagu mõistlikumalt. Ja ma vastasin siis kohe nagu spontaanselt, jah, et meil esimestes klassides Soomes oli küll palju. Me käisime matkamas ja kuulasime lugusid ja vaatasime meie kirikud ja vanu maju ehitisi. Räägiti sellest, kui ilus see kodukant kõik on ja tõesti, mis ajalugu seal on. Mul on praktiliselt kõik asjad olemas. Mul on nüüd Soomes üks väike maja, siis on ruumi ka hoida. Just vaatasin, et sükke, siis kui sükke päris koopiet veel ei olnud, aga sükke sinine paljundus. Esimeses klassis on õpetaja, nagu, et kuidas on Kangasala kiriku tekkimine, et mis oli kõigepealt ja mis see meie praegune barokne on ja kuidas siis tornist ilma jäime. Ja, et mõtta nagu, no, tõesti väga, väga vara. Ja selle samuse õpetajaga ma mõletan nagu ülaseid vaatamas. Ja nagu nii suure uhkusega, et siin meie kandis neid on nii palju. Nagu väikseid asjad, mis on nagu siiani väga hästi meeles. Aga siis veel tagasi selle vestluse juurde, selle Eesti õpetajaga, et kui paar minuut olime rääkinud, et tegelikult ei. Et vanaema tegi minust kolkapatrioodi ja vanaisa. Et tegelikult juba enne kooli. Et pärast räägi sellest, et võib-olla see suguvõsas räägitud lood ei olnud alati sarnased koolis räägitud asjadega, aga no selle koha pealt on küll nagu tõesti kõik on nagu samamoodi. Mõlemad emapoolsed vanemad on sealt samast. Isaema on siit veidi kaugemad siint. Ega ma ei tahtsin. Ja ei tohiks puttuda. Ja kahjuks... No kus see saa? Nii, ja kahjuks isa ma ei ole kunagi tundnudki. Et kui mina räägin suguvõsast, see on nagu minu emapoolne suguvõsa. No, need teisi ongi hästi vähe. Nii, et mis ne vanaisa ja vanaema jutud olid, et siin on nüüd, no näete, et oleme siis päris seal Tampere kõrval. Minu küla või olemine on see Patiala siin, aga vanaema oli sündinud siin selle väikse järve kaldal. No siin, jah, siin on koko maan ja minut on ja hästi suurelt. Ja vanaisa siis siin Tiihala külas. Mõlemad kolisid nii, et vanaema nagu siia umbes ja vanaisa siis sinna, no niin 10-aastaselt. Nii, et kõik need olid on pühad, need kohad Karnasalas, kõik need külad ja meil on need kõrged sellised oosid, sellised mäed ja muidugi järved, kõige rohkem see Roine, hästi suur. Vanaisa oli sükke väike paat ja ma oskan siiani sealt, kui ma vaatan nagu järve poole pealt. Ma loodan, et veel mäletan nagu kõik karid, saared, neemeed, kõrgemad mäed, mis paistavad ja nii, et tõesti seda rääkisid nad meile kõvasti. Ja vanaisa just nagu kohtade ja talude nimed ja kõik siuke. Mu üks esimesi mälestusi elust on no, muidugi see, et mul on 2 kõde, et ma räägin alati meie, et Johannaga me kõik tegime koos. Ma ei tea, kus vanemad olid. Ema oli praktiliselt alati meil kodus, aga miski pärast teda ei olnud. Meil oli selline vanemate vana hirmuslai. Punases voodis magasime ja vanaema oli seal meiega. Ja me kumbki eri, ta ei osannud, siiani, mul on ainult poolik tremula. Ja vanaema õpetas laulma meid kesäpäivä Kangasalla. Se on no, kuulus koorilugu. Ja siiani ja me molemmat sieltä, ja hoineen armaiset allut. Ja me omavahel Johannaka rääkisimme siis kumpikin, no, no ei pitääkin sitä eri korralliku täältä. Molemmat rääkisimme samamoodi valesti. Ehk, mitä meidän sellaista kantista kahdesti teatakse on se klassikka, kun jopa Sakari Topelius
siellä suvittaisi ja kirjoittaisi, että on maailma kõige ilusan koht. Siis kyllä se peab niin olemaan. Ja siis pärastlin sen, selle viisi. Kuulemme esimessalmi. No on niin hästikin romanttillinen se filmipolka siinä. Et saat ette kuittu se, että missä siellä, kuten sä siis asiat väliä näet. Sellaista kuin ilus se kõik on. Ja et kui ta veidi suurem oleks, siis ta läheksikin kohe taevasse Jumalan juurde, aga sama hea on siinä ilusas kohas olla. Niin, et se on se kyvä põhi, kuidas minust hävelane tehti või sai. Ja kui ma siin nyt olen umbes kolm nädalat mõelnud nendel teemadel, siis millest ja kuidas rääkida, siis nagu paradoks on üsna paljon. Ja se valla, või tegelikult praegu on linn, nimi Kangasala. Eesti keeles veidi raske kasvatada, sest se on selle mäe all. Ma tahaks öelda, et alt alla. Aga Kangasalast ma vist ei oskagi. Võibolla, et ma kasvatan rohkem siis selle minu praegu se, või noh, meie kodukylä nime Vadiala, mis on se kõige läänepoolsem seal Tampere kõrval. Nii, et kui ma ütlen sulle, et ma olen hämelane ja Vadialast pärit, ja sa vaatad kaarti ja ütled, et ma valetan. Ja noh, võibolla sul on õigus. Sest nimelt, et kui vaadata neid vanu maakonna piire, siis oleme siin Häme ja Satakunta piiril. Ja kui nyt väga täpne olla, siis just viimased et onkin pieni, että Kangasala oli nagu seal Satakunta pool ja siis Pälkänen juba kõrval seal Hämemaa pool. Aga tegelikult ei ole se, või se on puhtalt administratiivne olnud. Et need vanad lossid ja kiintused, et mis oli Hämeenlinna pool ja mis oli siis selle Ulvila-Pori pool. Et siinä nagu kultuuripiiri ei ole, aga on neid ütlemisi, no, et kas se nyt on õiget hämeelaset, et ei ole ju. Et Hämeenlinna omat arvavad, et hattulamat nemad on hämeelaset, kun rohkeen hämeelaset. No siis, praegune aeg, mis põhineb niin paljon majandusel ja rahadel, et siis muidugi Tampere, teine suur keskus, no Helsinki kõrval, siis selle ümber on tekitatud se Pirkanmaa praegune, mida räägitakse. Et jälle nagu se Häme, nagu seda ei olekski seal. Kus ma olen. Aga tegelikult, kui ma lapsi olin, siis olid veel niin nimetatud läänit, no see maakonna tase, mis oli. Ja siis, mäletame, ma ei tea, kes mäletab peast, kuidas ilmateatessa loitti, Turun ja Porin, Uudenmaan, Kymen, Hämeen, Mikkelin, Vaasan, Keski-Suomi, Kuopion, Pohjois-Karjalan, Oulun ja Lapin läänissä. Alati on siirisen peas. Ehkä tollaan oli jälleen olemassa joke Hämeenmaa, kas siellä kantis, kus mä olen. No, ma arvan, et parem või no õigem, vähemalt selle identiteetin seisukohast onkin keel ja kulttuur. Ja siin meil on siis kõrval on nagu Häme murdeala. Ja tegelikult see number yksi, see päris punane siin, on perihämäläiset või sydänhämäläiset. Nagu need päris Häme murded on tegelikult just see nelinurk siin, nende suurte järvede, Näsijärvi, Länjylövesi, Roine, Mallasvesi, seal ümber. Et sellest nagu siia
lõunapoole on siis juba natukene mõjutusi teistest ja siis see itapoolne häme. Neiltä vist nagu väga häme identiteetti ei ole ja siis veel sinna satakunta poole. Ja näette, että siinä on sellainen yleminekuala, että se siis sinna Etelä-Suomen murrette juurte liikkuu tässä nagu selkeä piiri. Piiri ei ole. Et eikä nagu keelipuolen päältä oleks nagu siis ja kulttuuripuolen päältä, eikä nagu me ei ole meisiä rohkein Hämeenlässä kuin Hämeenlinna, linna hämeenlaiset. Niin, että se hämeenlaiseksi oleminen, mä en tiedä, että on hästi abstraktne, ja päivät minun puhutaan niin kiinni sellaisessa niin kulttuurissa ja kõigessa mõtlemisessa. Pisut peitus võib olla. Mä en tiedä, kuinka paljon meillä on kompleksi rääkkiä sellaista, että me lihtsalt teamme, että se ei ole niin sellainen suur, aika siiski väga tähtis. Tähtis kuikin ja selle kaarti pealt see võibolla nii ei paista. No teistest identiteetidest ma vist väga palju siin rääkima ei hakka, ma ei tea kui fiksei mu jutt muidu on. Aga Suomessa on tõesti tugevat murded, maakonnad, hõimud, ükskõik mis sõna kasutada. Ja selline stereotyypne suhtumine, kõigepealt see, et kui selgelt jaguneb ida ja lähenepooseks Soomeks. Pesapallimängus, iga suve lõpus, kõige kõvem on, et kas ida või lääs. No seki rahvusmängija. Ja kumb kõvem on, nii et kui me siin natuke noske lõunapõhja jaguneminen Eestis siis. Siis Suomessa on tõesti ida ja lääs. No mõningaid siukseid selgeid alasid, millel on nagu sõike... No, omapära. Mutta kus se omapära tulee? 1860 se samunen Sakari Topelius kirjoittas maamme kirja, meidän maaraamattu, koolite jaoks, lukemisraamattuks. Mä olen koolilainut 79. aastalla. Lukesin suht hästi ja paljon ja meilega. Mä ajattelin teisessä klassissa mulle antti siis vielä, että sä olet ne tavat. Tykkitkö teinut, että lue siis ehkä rohkem kuin 100 aastat sitä pakkutti. Ja siellä on muutenkin kirjeldus, että missukaiset on hämeenlaiset, missukaiset on savolaiset, missukaiset on karjalaiset, missukaiset on eestlaiset. Se on aika huvittava, että kun uhkennat on, kun oma paatit eka Suomen puolelle tulevat ja niin, ikäsukaiset on kuin kauppa vähentävä. Niin, että sieltä, eikä se, ja kirjantusessa hiljemkin, Väinölinna tuntmattu sötur, kui suomalainen mitäkin on lukenut, siis on lukenut seitsemäntä ja tuntematon sötur. Ja isekin ne mehet, kes muitu absoluutselt kirjatusta ei armasta, nendel on peas need mehet sieltä. Ja niin tegelikult kunakin, no praksit alati oli, että yhden kylän mehet olivat sveas koos. Aga selles romaanis on linna pannut sinna kokku siis, että saat nagu erinevat karakterit, erinevat murteet ja nagu, et ysnä sellainen stereotyypne sieltä, missä nagu, võimendas seda, no peale seda 50-tattel. Ja kuna seda nii väga palju on loetud, et on kindlasti teine allikas. Se suur number 6 on tegelikult Savo murdeala, nagu Savo maakonnaala on siin see veidi kitsa, umbes need kaks. Tosi jokin maakkaatte murre, et kui on vaja televiisoris olla see nagu tätipoikest. No see tätimaalikappa kohilas, siis ta räägiks Suomessa vist Savo murdes. Tuo on hästi äratuntav oma. No just täishäälikutte ja rytmi ja muu puolest. Ja isekin siinä läänepool, missä nyt on nagu se Keski-Suomi ja Jyväskylä. Kun se näyttää, että Savo identiteetti ei ole siis se melodia, prosodia on neillä selkeältä vielä. Mä vastutin, että mun peavalluttaa, kun mä siellä näiden Jyväskylän ihmisten kiekumista pitää kuunnella, kun niillä kaikilla sellainen nuotti siinä suomen kielessä. No kun nyt liian tätä. No muutenkin se onko se suurten järvete Saima ja teiste. Ala arvattaako, että ihmiset on hästi juttukat, mitte eritti usaltusväärset, saavatko musta valkeeksi rääkkitä, ettei näitä rupeaks ettevaatlik olema. No siis teine siinä itäpuol, praegisessa Suomen koosseisus, lõunapuolinen Karjala on se number 7, aga Karjala identiteetti on kevastika siinä. Tekeltut Itä-Savo murrette alatel, Pohja-Karjala või Joensuu piirkonnas, elaviseloom ja kiireköne ja hea sellainen sõnakunsti. Aga neitä on tietysti suht vähän. No siis se Uusimaa, missä muutu on nagu, muutenkin hästi jeukkaas
ja pealinnapiirkonta, siellä maapiirkonta tee semmoiset ruotsikeliset kylät, että siellä sekoista voi olla, vaimmat minä ei olisi kaksi joilta, koska stereotyypset juttu, että missä Uusimaa ihmiset oleksit. No kuitenkin se meri ja tietysti se jokin, no, joukkus. Varsinais-Suomi, eikö se, missä olikin, Suomi, oli Häme, Suomi ja Saame kunakin. Ja se, siis tietysti Suomi, eikö se, Turu kantsel, muitakin se jokin, no, vanapealinja, kyllä se pikk ajaluku ja uhket selle yle. Rääkitäksekä, no, kulttuurakaan, se ei kyllä sulettu. Turun linnasta me teistä arvaamme jo rääkitäksi, että ei kun se ei ole kolmatta pölve. Se on syntynyt, siis se ei olekin vielä mittekeekin. Ja olikin mousat, mitään meidän Tampereen nimessä, vaikka teiset siis. Rääkitäksekä negatiiviset? Mä en tiedä, on se katetus, että se on niin vana ja uhkee ja tähtislinne, että peamme meidän siis, että meitä maha tekevä, aika pärisinetty juttuja. Niin. Niin, ja siellä on se eesti-rytmika murre, mille kaikki tunnevat ärajaa, mille yleen aljakaan visattakseen, entel on, no, nörkemmat sulkäälikkut ja kaikki niin sukuneet, ja no, monet tuntut ihmiset, jotka sieltä väärit. Siis on se Satakuntapuol, siinä Pori, Rauma, linna ympär. Sieltä mitte, mitä kun mun mielestä niin kuin Uusimaakin, että se väga tukevat stereotyypset. Mutlemist ei ole, vähemmän minulle ei ole se kuin profiili. Toki se on yleminen kuolla, että pystikään kielelliset ja kulttuurilliset. Okei, se numero 3, Etelä-Pohjanmaa, Leunapohne, Pohjanmaa, kun siellä on. Mujalla rääkitäkse, nyt se opettaja tuli kakeelle, kun mä kotulukuun rääkäsin. Niin. Niin, että on suht suuret erinevät, vaikka tuo on väga yhtenä. Että sieltä to, suht suurella ajan rääkitäkse yhtä mooti ja kaikki teavat, kuidas se on. Sellainen, kun se on se kova kulttuuri. Maine. Voi olla se 19-sajantin väkivaltainen, se, no, rahvasti kun tuli juurta kevaasti, oli paljon nuori mehi, ja tälle siis kun hakattiin massilliset Amerikassa kolima, että siis tuonne kuin rahunes, aika ne mörvamehet, ketkä Siberissä olit suomalaiset, ne suomalaiset, ketkä suomalaiset Siberissä äikivät, siis nende vist isät on suuret ojonaalisekaan, ja aika sieltä siis muutettikaan kaiken rohkeen Amerikka puoleen. Ja siis on se suurte jokete, piirkont, missä kaikki siellä puolelle vuolavat. Siinä alkaa se sekumurre, Oulun linnastihti rääkittääksi, että siellä on läänepuoliseit ja itäpuoliseit. Isenat sitä teo, no muutenkin valtavat, aika teistä jaoksi ei ole niin selkeä. Ja siis se Lappi, missä on ollut moes. Mulle tuntuu, että rääkittääksi, että on Merilappi, missä tekeillä on täiesti selkeä kuin vana Pohjois-Pohjanmaa, Pohja-Pohjanmaa. Kuitenkin sitä Lappimaapiiri on nihjuttattu alla puolelle. No, kulttuurikontekstissa. No siinä kun se tietysti kasvoi vanas maakunnan ja ottoses ei ole. Että kuivottajat ja praiku maakunnan piiron siinä ja vanasti oli siellä. Plus siis muutenkin on päris saamimaa siellä. Niin, että on olemassa siellä juttu sellaista, että murteet on elujuuliset. 70-luvulla arvattiin vielä, että kaotista ära, alustettiin uusi, olisi aika suuri projekti, Suomen nyky-Suomen puhekielen murros. Et jälkivehlissät, kuitenkin ne häävuot ära. Et nyt siis, no sieltä lintistämme ja parkymmentä astat ja on lähinnut. Vaikka läks täiesti teisitti, alkaisi kohdassa murtebuum. Viisit kohalikut raatiojaamat, luvattiin lopuksi 80-luvulla, että oleks minkin omaa päärää hakkattiin. No, osalliset nalja pärast, osalliset ka, no, ihmiset ihan rääkisit, oli kuultakaan raatio teillä, oma murret, voi vähemmät mitäkin sellekaan sarnast, missä voi mennä taas kövasti. Siis muutenkin Eurooppa-liitukan liittyminen, että voi olla se riiki, tase, asentus voi kuitenkin, että siis tuli se piirkondlik, mötleminen paljon rohkeammin. Ja siis kirjaantus, murtekirjaantus. Paljon luusit, nalja tietysti, följettone, aika päriseltä kirjaantus. Näiteks siinä Rosa Liksomi väil, missä oli Finlandia nominet ja laureet ei ollut, ja aastakin, missä on kirjoitettu sille, no, kaisen tyttömme meidän kieli, voi Tornio Jokilaakso, suomen kielen murteeseen, no, kun se kertoo. Mitte ainoat nalja väitteet, tietysti kasuttatakseen
paljon. Mulle tuntuu, että huvi sille, just sille niin pohjapuolisen Pirkona vastuu on ollut muitukaan suur, että sellaista on kirjoittettu, sellaista samassa, voi no, sellaista murtesilmus nyt, mä ei ole vielä lukenut, romaan, ja kuitenkin ihmiselle pakko huvii se lestaatius, se usu liikkuminen. Et siellä on yhtä siuke ranget piirit ollut, ja kes on omat, ja kes on vöörät, ja kuitas tohip käyttää, ja hästi suuret pereet, ja kuitenkin se, että et, no, ne probleemit, missä siellä on ollut. Ja mitä on kirjaantuisessa, vai näiteks, rääkitäks on se Nordic Noir, kriminullite stiil, sekä hästi synke, rinkka stiil, että oli televisorissa ja no, raamattuna muitakin. Et kuitenkin se on mitäkin niinku hetkellä voi olla mysteellistä, voi niin sukuiset sellaiset peab kirjoittamaan. Ja yksi, missä tämä kaikki, voi kaksi vielä, missä kaikki hoijap on kindlasti maakonnan laulut. Oppisimme pähe, kun olisi ikalle maakonnalle omia. Siis me laulisimme vielä hämäläisten laulu. Savolaisten laulu olisi kyllä vanhempi teksti, aika siis ruttu kakarialaisten ja hämäläisten ja Vaasan marssi ja Keski-Suomen kotiseutulaulu. Olisi vähemmän paar salmi siinä, niin ikas yhdestä peassa. Ja teine, että Helsingin ylikooli osakoon, että korporatsioonit, että olisi, että näitä on maakonta te kauppa. Kyllä päätä, että kuinka on niin meistelle kuin naistelle, aika siis ne on jakautu. Viipurilainen osakunta, hämäläisosakunta, savokarjalainen, missä siis Jakunes ja Pohjanmaa ovat. Että se on akateemillinen huvi ja kaikki ne suviset söitut sinna maakonta, kun pärit inimeset ja selle kautta se esimerkiksi harrastus ja rahvariitet ja museumikokuut ja kaikki niin sukuneet. Että se on ollut väkään niin maakonna kauppa. Ja kiinnitäisi se tietysti on. Onko mä juttanut, että mitä nyt se piirkon, kun minä rääkin, vai mitäkin saarnasta viiks kiinnostin rääkkiä teisetkaan. Aika kuitas ja miksi siuke toppelti tän teet, että no, suomalainen ja hämeläinen. Ja kuin mun juttu tänään minkin tuuma, vai point. Siis mä arvan, että se viiks selles kohdassa olla. Että missä kasu sellaista on kunnakuntaisesti kaksi taseet. Ja kas yksi on primaarisen, kas suomalus oleks tähtsän, kun ihan hämeläiseksi oleminen voi hoppis teis piti, voi on, että niin, no, vörtset. Mä olen puolumajelu Eesisilant. ja tekevät ainut siinä työttänyt. Ne juppikäiset, missä Suomessa on sykset projektit ja asiat, osa-ajaka ja puolteista astat tai mitäkin. Ja tekelikult siinä olen minä teinut. Ja näkö se on kuin eesti yhiskonna sees. Ja muutenkin eesti ei ole monia maankeel. Tämä on tietysti yttäkin ruvinnut ihan mielekä, että no eesti maa, että se on mun työt ja mun laulut. Neitä kahtelma siinä teen. Että ei saa kunakin eestlaseksi, vaikka ammumainen jopa tartlane. Ja tartlanen kannan kuin aktiiviselt. Et mä oppisin 22 astetta takaisin linnakiitiksi. Ja ikään kort, kun se on ollut viimallit, mä olen ollut kandideerinkä linnapolikokku. Ja yrittänyt olla poliittiset aktiivinen ja kaikessa muuta. No, että et se ei tule niin sama. Ja tietysti se, että et onkin lihtne olla, että tulee kuin tarttu suomalainen, mitte estlainen. Mitte inkerlainen, kuinka mä teijäkään niin väga paljon tekutsen siinä. Mulla on siinä väga lihtne olla, Eestis ja Tartus. Mulla on mun kuin paikon niin selkeä, että me olemme tarttusuomalaiset ja siis siellä suomalaisen kyrvällä on inkerlaiset. Ja siis minä olen hämeläinen. Että se on siis se teine puol, mä juttelen, että on tämä nyt kyrkemällä voi niin. Ja just siellä perästä, niin, siinä on hea olla. Ja kuitenkin se kohton tähtis. Suomessa rääkitäkseen mujalla maailmassa, ei siis kaakaan verrokin, mulle tuntuu mujalla sellaisesta niin kulttuurillisesta omastamisesta tai appropriatsiooni teematel. Että kasutat vähemmuseen voi väiksemä kulttuuri ilminkuit, omakasu pyytlikkult. Kas mä panen saami riitet selkä ja teen kyllä turismibisnes tai ja vastaavalti, että kas mulla on siis oikust inkerilaululauta ja tanssu
tanssita. Aika siinä mun mielestä, että kun se minun identiteetti on selkeä, siis on mulle aika selkeä, että mä olen vähentäjä rollissa. Mä olen kunnakin ennutkin, että mä olen inkeläinen kuiki. Olen teikä niin paljon ja ihan mielekään olen. Laita tietysti... Selvästi nyt pitti mitäkin pahaa ei saa olla, että kuin minä ja Meri ei laulaksi röntyskä, että se ei laulaksi ne tekelikun keikki. Okei, se on se paar tykkiä. Aika ei, se oleks läinu. Voi soikkolaamaa te isuritte Katrille, mitä mulle onnistus filmita. Vielä parkimet 25 astat takaisin. No siellä jälleen ihmiset vahettu siitä, että mä suutsin siis joku minkilmoil takaisin antaa. Että ne puolet identiteetistä. Me istusimme siinä kevätel, hoppisteisiselskonnaka, aika inkerima ja luvel. No, työkaslaset ja siis muutenkin mä tiedätsin, missä mä jaan ja missä jäljellä tehakse ja räkkisin. Ja siinä on listat kuitenkin, että no, rokuikin, kama isä inkerläinen oli. Ja siis yksi kollega, että aika sä mistä tahaksit. Ei, mulla niin sellaista ajatusta mulla ei ole. Että tietysti, meillä kuikko on niin jästi ja mun mielestä kuikko on niin paikas ja selkeä. Että niin, tietysti ei löikkaa kasua inkerilaulusta ja tanssusta. Vai olemme siinä koossa, tarttu suomalaiset. Kaikki. Aika siis pisut, kun jaksatte vielä, kuulette siis sille esimmäisen teeman juurte, että no, kas pöline on aina näiteks viimeinen kalur saarella, voi se, kellellä on seitsemälle talukohta ollut, että kas se on niin kuin pärjimmyskulttuuri, että kas se on niin kuin kuitenkin rohkem identiteetin allikas. Kun tulen takaisin siihen, kaarti juurte. Siis, no, mä mäletän vanaimaa isaa. Ja mulla on yksi tätikeissä on sukuvisa. Uurin teat, kui paljon meitä on, kui mittu pölve. Sieltä Kangasalasta. Joka meillä ei ole kunnakin tää luonnut. Ei, no, hästi lyhykkästä aika. Okei, ema siitä, näiteks vanaima-ema. Ja siis vanaima isäema on kyllä talutyttöjä, että ei ollut voimattu synkeä. No, vaisemakaan pielluminen. Aika ei meidän ole psykohtaisesti ja sulaset. Aika samassa mä tiedän, kuin paljon meitä on. Ja mä tiedän, että me olemme niin pölinen sukuvissa selles vallassa. Että kuinkin mä tietysti ei saa yöltä, että ja, siinä on nyt se vanaa kohta. Lyhikestä aika siis, kun mä tuli Lex Kallio ja oli voimallus omat ne popsikohat. Entälle osta. No, meidän omat kaklesit liuksialla, mun isä omaa Wörmannitekaan niin kovasti, että sitä ei lupattu keskistele. Ja siis vanha isä osti siinä tietysti sieltä Murronmaalta. Aika ekatamikin talumies ei ollut. Nattukene, no niin paljon, että se on ajatus ja monet lehmät ja niin. Niin, ehkä se, mulla on ajattelut, että se on kriittillinen suhtuminen, että se on yle romantillinen mitleminen, että on alati ollut se, että poliiset talut ja ainut siellä, kun itse kyläkulttuuri ja talutes. Meitä on tietysti paljon, vanha isä oli 14 lasta, ja mä olen neistä 11 itse tunnut, että ainut 3 suri, kun olit suht nuoret. Ja niin mä alkoin sytleä, että minun sukulaisa on se. Okei, tehän sieltä moninkaita vielä, kun vielä varasemmat, vanhemmat täti siitä, aika tekelikut on se. Ja siis muutenkin päälle sota syntisi väga paljon lapsia. Oli just se aika, no mun vanhemmat oli syntynyt 21. aastalla. Tätä oli yksi vanhemmatteista. Niin, että siis kun oli paljon lapsia, siis oli meidän sukupolvessa ne itkaa, että emaneet kaikki tätitytöret ja pojat, meitä jääkin kuin paljon. Ja kun se piirkoon on piisavalt joukkas ja piisavalt linna läheltä on ollut voimallista siellä olla, että me olemme siellä, no mä olin siinä tarttossa, aika olen osalliset siellä, että praksit kaikki. Et mä en tiedä neitä nevosit, kymmeneitä ja tiedän väga paljon, me väga tihetään käisimme koos, kun mä lapsi olin, että et tunnenkaan, no ne minusta paljon nuoremmat, mitte niin jästi, aika tekevät, ja mä tiedän, että et me olemme siellä. Ja tietysti se, että meidän kylätessä on saanut linnaosat, niin mä kukkaan edes minun vatialasta. Siis se on siiskin teinen puoli, että minkisukunen kulttuuri hääpuu. Aika se on voimallus oppida Tampereessa työkohti. Niin että tietysti siellä on
on paljon piirkonti Suomessa, kun se oleks tukee vitenteen takana. No, lisät ei ole työt, ei ole mitte mitään. Sä peat sieltä ära kolima. No kun niin se oikein äärimmäis vaan. Et meillä kuitenkin voi olla siukasta väga vana ja pöliistä. Paljon alle se ei ole. On ettei se baseball niinku idimesi. Ja mun mielestä se on vähemmän sama tähti se, että minun idimeset on siellä alle ja me saamme siellä olla. No jos mä ajattelisin, että siellä kun mä praegu elan, että kun ei hakata tulemaan suuremmat teille puolipäällä, siellä on 66 hekk. Siis kuikepäät on mun ristivanemmat. Okei, ristiisa nyt suri, tai vanhaima kuike nuoren vent. Ja siis on yksi, kes ei ole sukulainen. Siis on ema tätipoik, siis on minun tätityttär, siis on minun isä ja ema, siis on minun maja. Siis on kaksi maja vahet, ja siis on jälleen siukke, kun on ema tätipoik, ja siis tema poik omakorta. Et meitä on siellä kuin kyläskaa. Se... Niin. Ja se, että niinku ikal ajastul meidän maton on syke... Miten nyt keskiminen, aika vähän niin kuin mediaan. Et siis kun ei enää mun siinä nimessä... Rahvasta olit sulaset ja olit popsikohteet. No popsikohteet paljon. Siis olit meidän omatkaan, vittukymmentä astet. No siis tuli se aika, että miti tehaste se Tampere. No kyik, vanaima. Vanaima oli ketras ja vanaisa oli siis metallipuolepeali ja kyik vanaima oet ja vennatkaa kes paperitehases. Ja, no kai tekstiilis kyike rohkem. No siis peale se jotain parem, elu, pisut. Meillä, no ja mä olin isälkaa jopa, no siis minulla voimallus oppita, mitä mun emalle ei ollut. Mutta oliko tahdot gymnaasiumissa, joka se oli lihtsalt niin kallis, että se oli voimattu. Et esiintä mennä kunnossa sitä kuike tavallisemmasta. Ja kuitenkin kirjoitin kaksi kertaa sen spikriperin, kun erillinen on olla niin tavallinen. No kun mä olen, no kun mitte mitäkin, että se on minun ideen. Voiko se kuike tavallisen? Ja siinä voi olla, rääkin entälle antokinen vastuu siiskin. Mä ajattelin, että ei ole se oikeastaan... taluu vii kinnistuka maaka seotut suhet, joka tekee tuon tekkimas. Että on selle, että me siellä nyt olemme yhden suuren gruntin peal. Viisi teatte, että kun mehän tulit sojaasta siis väkautava hinnaka, peaikuetta asutta jakatti gruntte. Meidän kyläs yksi talukoht oli riiki oma valmis Eerola. Se olikin hea tykkeltä puol gruntiteks, teine puol riiki puukooliksi tehti ja nöntä siis vanaisa, kes oli 20, kun tuli takaisin, jopa takaisin sojaasta, että oli nuormees. Niin, että katema omaa, meillä on nyt just Leitsinkin sille ilusa Veikko Vennamo allikirjaka, niin kun neit jakatti, ne onkaan suuremmat ajatukset, kun se talu kohti. Aika no se suurgrunt. Ja siis kun, no nyt vanaisa, 8 astet jopa ei ole tätä. Siis kun ne olivat niin suuret, oli survestetut varempi, vai peat näitä jakamaan, että linnaserva ei ole niin suuri gruntti, ja siis ema vetis selle pol gruntti entälle, ja ne tehittäisit isäkasina körvallisiksi seniorimaja, kun se on lihne, uivaja, karattastolika ja muut lajatukset. Ja siis siinä nurkka jäi vanaisa ja vanaema saun. Ja minä siis laajentaisin sellaista entälle väikseen maja. Että tekee niin teki mulle, että nyt kun me siellä yhden gruntin päällä olemme, että tii poika ja mun vanhemmat. Mä tiedän, että ema on syntit. Vanhemma ei synnyt, että haiklas, vaan vielä siellä kotus 47 taasta jouluteksi. Että ema on niin työsti siellä kohaa päältä. Että voi olla teki siukke. Suhe. Pisut. No siis vielä kaksi asiaa ja... kohtatest ja lukutest. Ja siis kielestä natukkene. Mä olin myönnyt, että kuitenkin mä sitä omaa Kankasala voi häme identiteetti hoijaan. Söitän rattakaan. Siis mä märkkaan, että mä rääkin omaa. Että mä yritän mielessä pitää kaikki ne aluten nimet ja ne kohdat, millestä vanha isä rääkkisi. No nyt olin niin vanha jopa, että oma vanhemmat juurte lähen ja meenuttan. Kasuttan. No ne vanha sönu voi. Könekään teit, näin kuin vanhaisal või vanhaimal oli kompeks ytteltä, et sykke pool aktiivne. No just kaartimäin, kun nentekä mänkitti alatti kaarti. Aga onka sykke sukuvesa lukute, veitti sykke oral history pool. Ja siinä nyt tietysti se, kuidas minä teatsin lapsepölyiset asiat on, ei ole täpselt sama, mitä siis koolis pärast rääkitti. Ja se on meidän kanti inimestä identiteettiosa. Sellaista on natukene raske rääkitä, mä olen yksi kort varen tarttus. Sitä samaa luku juttusta on takana, no miksi mitte, se on niin kuin minä teatsin ja tean
että asiat on. Ja kunhan me siellä Tampereen kyrvällä olemme, siis se on kotusoja aastat ja 18. Vihtori oli siis muu vanavanaisa Emma, suht normees, aktiivinen, Liukselan työväenyhdistyksen puheenjohtaja, töölisseltsi, juhattaja, ennen sota. Ja minä tean, että juhtus niin, että oli jopa talvelöppö, kas veebruilöppö voi märtsi alkus. Oli tekkimässä Tampereen blokkaat, mä en tiedä, että mistä ajattelet, että piirattiin ympäri terve Tampereen ja oli naku Sarajevo, oli teiset jopetat kohat, pärastet sieltä keeki väliä eikä sisseisaant. Aga kuna vana isällä olit muutenkin no, suhteet ja söprat, siis läksiin saanika noku yle voi läpi rintejoone syjä viima. Et no, söprat olit siellä puolella, punaisten puolella voitlemassa. Meie siitä kylästä rintejoon läks väga ruttu yle, sest meillä on se pohjapuolella rautteja ja muu, että siellä niinku relvi oli. Et korraksi peatus alkaa, no, siis liikus jopa siinä Tampereen puole selkeltä, kuni siis selle Kalevan kankaa ja kyke jupetamatte. Huistelusteni väliä. Niin, no mä teatsin ja, että vana isä viisi syyjä sinna, onnistus tulla takaisin, joutis siihen Vatialassa, natelasit siis siinä murrolla ja tapihtalasti. Aga oli kyvä lumehanket oli kyvät ja koorik, ja tää oli onnistus siinä on kyvä. Mäki allapuole ja se kohta siinä on Sillan salmi, järvi, Kaukajärvi ja Pitkäjärvi vahel. Ja täällä onnistui niin kuin sealt reeka, niin ruttu, ettei saa pihtaa. Ja siis jopa tema omat metsät olitkaan siinä takapuolella, se niin vähän kuin siellä on. Ja sitten läks pyhäpäivällä kirikkussa oma naisekaan. Täällä oli siis yksi lapsi ja Aino oli olemassa. Ja siis kirikkutsut vetitään kiinni ja viitiin Hennala vankilaakissa. Ja muistettiin surmaa. Aga miskin pärästä tätä kohe maha ei lastut. No siis muutenkin, folkloristina mä saan arvoin, että tosiaan muisteltiin elementit. Et, siis läks vana, siis tämä nainen, jalksi Lahtissa. 100 kilti umpes meiltä. Että viiks syyjä, aga ta ei saa nähdä omaa pikaasat, sest oli surma muistettut, siis ei luvattut. Siis antis lihtsalt, no missä suolakala tällä oli yle. Ja Vihtori Vikki söi liika paljon ja peaiko, et no selletetty suri minestäs. Ja olisi yksi tilkuva kraani alla, terve yö, niin että se suolakala omaa kehasta kuitenkin suola väliä saada. Ja siis kun ilmoittuu se, että tema oma ema tuli rääkimään, että sulla on niin paljon teha vielä sellaisi ilmassa, että älä sure. Ja siis tuli takaisin ja tietysti sai vielä konteista last juurte. Ja niin vaan ema rääkis ja lapset saatik. No muutenkin siis koolis rääkitti rohkeam sellaista, että tuli iseseisvus ja vapautus ja että 80 aasta, no, hoppis teispoot. Kuiki, eikä väga paljon, on vist 18 klassis, kun siis räägitti rohkeam, eikä yksi niinku pinkeit eikä mitäkin ollut. Oli näistä asioista jopa niin paljon räägittu. Aga se 70-80 olukort, se on huvittava meenuttaa, että kui siiskin jakunenut ja politiseerutu, se on ehdottu, että kõik oli. Et parempuoliset olivat kansallisosakepankissa ja vasakpuoliset olivat työväen säästöpankissa. Pankat olivat eräältä. No okei, kuitenkin neutraaliset. Meidän omat olivat, kun mä olin kaosuuspankissa, missä on veitsi joku maankatte. Pankaka miskin pärästä, mä olen siellä. Oli poet. Oli edistyksellinen osuusliike, kun väga vasakpuoliset käisit. Ja siis oli se peenet, kuin Stockman, kun käisit teiset. Sportiseltsit, väga rankelt vielä. Se oli yksi, joka väga tukee. Kangasalan urheilijat ja Kangasalan voitto oli töölis lasteseltsit. Ja siis Kangasalan kisa oli vanaa kaitseliitu ja järjeltuja. Et se oli siis ne teiset. No kuinkin meidän ajalla tietysti kõik olimme koos. Klassivennat, no oli, kelle isä oli arsti ja kelle vanhemmat oli työpäättäjät ja kelle vanhemmat käisi tehasessa töillä. Minkisukusta pahet, meidän olimme kyllä siis jopa koos. Aika se ympärinkin vielä se, kõik 80-tatelka oli väga jakuneut. Se, missä siellä meidän piirkonnassa, kun on ollut niin homogeenne siiskin, että rikkaita on ollut niin vähän, että se suhtuminen ja just se meidän identiteet on, että hetkisikö muikaaminen, kun meillä oli noin yksi klassivent, kelle vanhemmat oma arusta olivat veitin
tiukkamat ja paremmat ja tarkemmat ja pienemmät. Ja aika selvä, että no, yleensä että ei se ole minkin hea asia. Minkä etukulttuus ei ollut, eikä ei tohtinutkin olla. Että kesnät siis on okei, okay, ja söitkin välismaali, söitkin hamburgeri, kun tahan peräkki taas selleskin vasti, aika me teiset elämme siinä tavallista. Videomakko oli meillä, mitä on, se oli niin suuri ime, siis vaatasimme James Bondin filmi sitten siellä lenten juuressa ja silkkästi. Aika se, miksi mä selleskin 18 astasta rääkkisin, yksi pohjus on kaksi astasta takaisin, oli koodin löpettäminen. Ja se bra laps löpettäisi gymnasiumin. Ja siis jokin yhden söpärä kautta. 20 aastat olen teannut, aika nyt aika paljon elkunakin rääkkiin. No, nuoret läksit siis linnaa etasi pituutsemaan ja meidän vanat jäimme vielä siinä hovi istumaan ja rääkkimaan. Ja kuitenkin niin kuin, että no jah, että sinä olet kanssa päriseltä siinä ja sinun sukulaisa on siinä, että no jah, sullankaan. Ja siis tema kysis, että kuitenkin teidän omaa telka, siis 80-vuotiaat, teillä juhtuisi mitäkin. No, se on aika nopeasti sama luku. Ja sitten täällä oli aika häksästi suuri vajatus, että jah, että meillä oli niin, että olit kavennat laakris ja otsossa se, että jäädät körvotti seisomaan, siis kuin mahalastaksi. Että tavallisesti laasti yle yhden. Että siis jääpä yksi ja lähdepä maan juurte. Että vähemmältä yksi lentotesta. Aika toukort tehtikin niin, että vietti puoleksi ja kaikki vasakulpalta laasti maahan. Niin, että ne vennat läksit siis molemmat. Ja neitä, sykset, no kun tietysti lukuisit on niin paljon ja kuitenkin veitti sen, no Kalevi alvii niin, että siis kuin on paras aika siis mentäisi rääkittäkseen, aika... Niin, ja ne on olemassa kuitenkin, eikä sellainen no, vähentys ei ole muitakin enää poliittiliselt se. Niin, ja se aktiivisuus, että kun me lapsenpölväiset, että kokutus, kirik järjestäs korraltas pituusit, käisimme vastlapeol, hästi suuret ilusat olit, ja emaatepäivän, mä laitan laulisimme alati kevasti, Johannaka. Aika sama hästi käisimme sotsite rannapeol, missä on meidän ilusa. Rannan juuressa oli, että no, ikapuoli liikutti. Se, kui homogeen se kõik oli, näiteks, no Suomessa on usuopetus. Meidän klassissa puhuttu ketäkin kesi, oleks on lutteräinen. Okei, paralleelissa olit kaksi hohotumistajat, aga nemmat olit jopa kolmatta puolella meidän kyläinimiset. Kõik teatsit, että no suikkoset, aga niin. Et kõik oli niin kuitenkin sarnaja. Jälle se joke, tavallisuus se minun jaksu. Velu. Praeguse ajal see piirkond on hästi populaarne. Aastaid juba, kui on korraldatud küsitlusi, et Soomes, et kui kusagile tahate kolida, siis kuhu koliksite, siis alati see Tampere piirkond võidab. No vähemalt 5-6 aastat juba. Jälle, et kus on kõige elujõulisem linn või vald, siis oli Pirkala siin. Ja siis alles tuli Espoo või mingi hästi suuret. Et mingi siuke... Tampereis on nii hea olla, se on nii hea, se on nii vapaa. Ei pea pingutamaan. Kaikki ihmiset on, kuinka sinä tahavat, aika keegi ei pea, no, sä ei pea olemaan niin kuin erillinen voi tietysti rikkaas või midagi. Et siellä on niin tietysti minun jaoks mõnus oleminen. Ja muutenkin se, että se on minun kotu lähetään linne, että mä saan niin kuin linnailu siis, kun mä tahan. Veiti mõtlesin kanssa se mitte vaim se. Kulttuuripuoleen peale, et luomalikult kui hea meelega kui pakutakse riävää looraa tai mustaa vakkaraa, siis mä söön, aga et ma ei tea, veriborsti, musta vakkara, seda Suomessa eritti mun jälleen enää ei syödä. Mä ajattelin, kun mä sojaväis aika teenimässä oli, et kuinkin se oli siellä Jyväskylän kanti, siis miskin pärästä siellä pakuttiin yleenä täällä, ja se oli jää kohe nähä, et ei sun meidän kanti pois, meidän jaoks on ku, vähän hea olis hög, meikä parin. Ja sitten esimerkiksi veresyömistä, että ei tahaa, että siis kohe näkitkin, että olit Tampereen poisit. Voi, no riävä on tekelikult, no on tähti, se eikö joke ymmärkuneen, no seppikutaolinen voi mitäkin. Otra, puol otra, mä panen puol otra ja puol nisu, aika kahjuksen eesti joten on se joke putru. Ja onko se, että peaks pyyl olemaan, että siis onnistuks paremmin ja tekiks se suuremmat mullit ja se parajalta se veiti länskeä sitke se seppikku vei leiva. Ja siis loorat ehkä kaikki ne etsikset formiruat. Aika no mä teen neitä siis tarttuskaan kui tahan. Jääkki siis takaisin keele juurte ja omaa keele. Vadu. Miskin perästä nyt arkipäivä Suomessa on hakattu rääkimään, että on Turun murre, Tampereen murre ja Oulun murre.
Aika miten kehittyy, että oliko Lappeenrannan murre vai Kuopion murre. Vai että sieltä näkitäkö se ikka, että on Saho, vai no, Rafael Karjalan murre. Että kuitenkin se Tampere on kasvanut niin suureksi keskuseksi, että et tunteeksi ääräänkaan murre selle järki. Ja Suomessa Saku Letika inimisekönestä, kun Nattukkinenkin mõtlee, että kusta värit on. Reite johtutti kuulan Radio Suomessa, kun me kanali, kun se vanha inimisten saatte. Ja et sovitte siitä, ja siis rääkittääkö sieltä se löpusat juttu. No, väga paljon rääkittääkö se työsti, että kust kantissa olet ja kaste inimiset työsti niin sukuista. Aika kuuletkaa. Ja sama kuin mä hakkaan ronkikassa, että mä Helsingissä Tampereen, siis mä tiedän, kes Tampere siis. Maha tulee vaatettua, ja kes söitä petasi, että et, kuulet. Niin kuin formiopetus ja voi lauseen puolen päälle, ei olekin väkaan niin kuin kirjakielestä niin erinev. Se on, häme on se, kun se Läänemeren Suomen pohjapuolinen murre, kun se ei ole muuttunut. Mujalla on ollut kontakteja ja muuttus, ja katsotaan, missä on ollut siellä. Sen perässä se on niin kuin suht syke. Sikke lihne. Aga se, millestä mä tiedän, että on tietysti syke. Häälikkut, prosootia. Se, missä on tietysti armas, on siellä, no, kun me praegu olemme siellä gruntin peale, niin mulle tätitytre pojat, että kuitas nemat siellä valjusti kisavat. Ja niin iluisat meidän häälikkuttega, että okei, meillä on isäpuol, on teisko, ysnä sieltä körvalt, on mölempä piti. Ja nää rääkivät vähemmältä sama puhastoja ja tämmet kuin meidän lapset. Mitäkin nattokkinen muuttuu, vaikka no tietysti se kuitas rääkittäkseen. Monet armsat sönat, mistä tuntuvat niin kuin kotuset, kui tahat siis, voi kaarestaa, voi kiskotella. On littaja, rii, hama, vema, ritsi, pipa. Ja loomikut siis se kõige tähtsam, että kunimaitlen äite. Siis me olemme hämeläiset ja meidän kulttuur pysyy. Äite, yksi elpuus, mitte äet, näku savolaiset, voi äiti, näku kusakin muilla, voi äitee, näku pohjalaiset. Vaid meie, yhden eikä äite. Ja se takia saavat kymmenet täti tytrelapsetkaan ja minulle tete lapset. Suomen murret ja senaraamat on aika kahjuksi ainut en tähän voi nihteä synani. Ehkä ne te synatista, missä tuntuvat sellaiset kotuset, voiks moninkaan joku vaatatta, että kus sitä on kasuttattu, aga no kaukemmalle me ei saa. Aika kaaresta oli tietysti se, mitä mun mielestä meidän tekimme. Voi teet eka ja meille oli, että mistä nyt teette. Eikö se myrama vai mitäkin niin sukusta. Ja siis kun ei vaatattakin kaattipeltä, siis kaarestattakö se just siellä meidän kantis. Että sellaisessa mielessä se tunnetus oli oikein. Voi minun kaksikö ja keskinen lapsi. Kois oli yleensä nyt suurin jopa 20 aikaa, siis kun oli, mä en tiedä, mitmes klass. Että pitää kirjoittaa, että mistä jo hommikko oli. Ja siis tämä kirjoitus, kuten sitä ärkkäsi ja söi ja kiiskotteli. Ja opetteli kusakin muijalta tuolla, että se on jokaisesti sanaa ei ole. Aki sitten ei lapset hakkasit kai, että on. Kiiskotellaan täysin tavallinen asia. No, rinkuttaminen. Teistä mistä venyttelee vai mitäkin niin sukuista. Aika melkoin. Kui järkkään siis, mä tietysti kiiskotellua. Ja kaatti vielä niin veelin osan piltä tietysti just siellä meidän kantis. Kantis on. Niin, ehkä sönavaras kuikin tietysti. Vaikka niin paljon eri voi teistä muoti kuin kuin muualla Lääne-Suomessa viipi olla. Aika siis, kas me rääkimme murret spontaanset, vai on meillä kuin meilika, tahamme me sellekaan mitäkin ytteltä vai etäasianta. Sellaista on viimeisellä ajalla 10 astat jopa kirjoittattu paljon. Meidän murte puolivälti oli kintasti väga tähtis vai märkkimisväärinen se, että TV2, TV-televiisori-kanal, hakkattiin Tampereessa tekemään sellaisia saatteita 70-tattelilla. No, tuo oli sukke poliittinen aika, ja TV2 oli vähän kavasakpuolinen, niin että kaikki seriaalit olivat sellaiset, kuitas työllis, elu on linnas,
kuidas väikse talu pitäjä on raske ja kuidas need suhteet on. No loomulikult see oli ka sellaiseks nagu pereseriaali huumorid ja ne konteist laadi asju, aga no oli. Aga ma arvan, et siis see ei olnud veel nagu meelega, vaid ne olid tõesti need Tampere inimesed, kes seal olid näitlejad. Nad rääkis nii nagu nad räägivad. Hästi armas on vaadata nüüd areena, ehk see on nagu meile siis on Jupiter, see sama neid vanu Heikki ja Kaija, niskamäkeläiset ja või siis see punased ja mustad vuoret, mis oli see kõik õige piispala ka linnaosa tekkest. Niin. Aga mingi või siis tõesti uut huumorit, mis Soome tõi Neil Hardwick ja hakkas just seal Tampere inimestega koostööd tegema see tankki täyteen ja reinikainen syke. No politseinikkes Tenosaureen valkee koskist pärit, kui ilusti tätä näin. Niin kena hämemurret mä pole niin ammoamu kuullut kuin tema panet. Et alkuis mä arvan, että se oli mitäkin niin sukust. Aga siis sellest, no niin kuin mä ytlesin, että Savomaa on vissee se tätipoeg maalt, että tema räägib nagu maa-inimese keelt. Siis kui tahetakse panna keegi sellaista no lihtsalt linna-inimese keelt, no just nagu tööliskeelt rääkima, siis pannakse ta praegu meelega kõnelema meie murret. Isegi siis, et nagu väiti vastuolus, aga hästi minu jaoks lõbus, mistä olikin. No likat Loimaalta oli selle nagu alapealkiri, Loima on hoopis siellä no, paljon Turun puole, aga seal se peatekeläinen räägib täpselt niin nagu meie Niskamäe tegelased, Niskamäe see mõis või see koht, kuhu see paigutub, ei ole kaugel ja Niskamäe tähendus paljude soomlaste identiteetile on niin suur, nendes vanemates filmides mõned räägivad vägagi hämemurret, no uuemates siis võib-olla veidi vähem, niin että seal tõesti kõlab see. Ja huvittava oli siin 10-15 aastat tagasi pikkukakkonen, kõik suomi lapset, minä ka vaatasin juba kuue paikku õhtul. Ja siellä oli legendaarinen Eila Roine, kes oli juba 70-tel nendes seriaalides näitlijaks ollut, että oli siis kuin vanaema, kes nagu rääkis lukusid ja siis jälle tulee midagi. Ja siis nagu peaaikot tysimmeli kartettiin, että kõik suomi lapset hakkavat hämeenmurret rääkkimään. Se Eila häme ääli, kun tuli, ja se rytku, kuidas ta rääkis, on niin armas ja tietysti vapaalt, mistä praegu 98, mitäkin väga paljon, että aga no niin, että tietysti oli se vanaema, emaema, että võiks, kas niin võib käydä. Ja muitakin nyt ikäsuhdistukset, no huumoriasiat, että viimatti vaattasin sitä siskonpeti oli vist. Ja siellä oli sitten paha öel M, että oli vaan siis ja häve meidän murret rääkkimään. Että murretteilla on paljon niin sukusta kasutustakaan, että yksi on se arkipäivätasa, kun mä kuulen tietysti täti tytre lasten kõneet ja rääkin niin se. Ja siis teine on se, että teatlik murte kasuttaminen. Ja kuitenkin ne identiteet ja stereotyypiat on niin sykavalle, että on kuitenkin isekin sellaisessa kielessä kiinni. Tarvitsis kysyä sitä. Kui pannakse näitleja rääkima murret, kas tal on aktsent siis juures? Niin ja naa. On neid, kes on väga head. Ritva Oksanen on tehnyt niin Etelä-Pohjanmaa kuin näiteks siis sieltä Kotkakanti. Ja mun mielestä nagu väga hästi. Molemmat nagu juta siis on nagu näinut vaevakaa. Et on neid, kes... No näiteks se just se viimainen se M-luku, toi se Krisse Salminen se... Komedia. Et no se oli sykkä liialtattut Tampere murtejärki tekeminen, että loomulikut on puuta, että ei ole sieltä värit. Aga ei, ja muutukaa se oli mun se seitsemäs peatus, oli keelet, että mä tänään teit tähelepanoja ees ja tunnikkisellä me siinä ollut, aga kui tahamme vesteltä ja rääkida siis. Ja igasugused kysymykset, ne annan. Sa hakkasid loetlema, mitkuidentiteetit võiks olla või aga hea. Ei loomulikult mingil määral, jah, nagu eestlasen. Ma tahaks nagu rohkem olla ja isegi kui lubataks topeltkodakondsust, ma oleks ammu juba tahtnud Eesti kodakondsust. Sest ma olen siin nii paljon. Okei, praegu ma söidan rohkem, aga oli aastaid, et käisin nagu paar-kolm korda aastas ainult Suomessa. Et siis oli kuitenkin niin selkeä, että... Miksi saa eestlaseksi?
Kysi eestlaste käest. No ei, jah. Ja. Niin. Jah, jah. On, jah. Ja no just niin kuin rääkin, niin kuin nuo teatlikutkaan niin kuin hoijaa, niin että sitä omaa mitlemistä ja kieltä ja niin sukusta. No, kuinkin se ei ole primaarinen kaluomikut, niin kuin oma magistrityö, kotukanttia, rahvatanssusta ja muu, että se ei teini puolelle. Ja no ja tätä murteita ylikoolissa, että vaikka no, teatlikut. Ei siellä, ei. Muitakin kuin minkin syynä, no kuita se nyt suomen kielessä, siis ema nairat ja siis keikiytlöpä. No harva, aika tulee siiskin se, no lauseella löppu se, no. No miksi sä rääkit näin kuin eestalaiset, että suomalainen ei ytlä siellä lauseella löppu. No oli, no. Mitäkin niin sukuista tuli voida, mis teet minusta vähemmän. Aika ei, kyllä olen suomalainen. Röinä hänellä ei suomalainen. Joka keile kiirrys erinevät, että murrettele osat rakioita aiheutuvat, no karjalaiset on jo ääretullut temperamentset, että kun karjalaisen sisällä tuodat kova ära. On. Mulla on aika kiire köne tempo, kun mä suomen kieltä rääkin aika Hämeen murre siiski, meillä on tasainen rytmä. Että mä ajattelen kyllä sanat löppu, niin siiski, että se ti-ti-ti-ti-ti-ti, lauseka, tada, ti-ti-tada, pea paljon kuin Hämeelle se, ja, että, niin. Ja räkin kiireesti suomen kieltä, kun olen hämiläinen. Stereotyyppinen suhtuminen oleeksi, että on se kuivainen ja aiklainen hämiläisen oleminen. Ja. Siis tällaista ei kuule sanoa, kuulet lihtsalt, että rääkittääkö, että sellaista voi vähän erantaa, että se peab olema muutupi terve ryhmä. Täpselt sama. Mun siinä olikin kusakin, kun me kaikki ei junnut omassa pirkeissä. Ja nätä takaisin, 4 päivällä, 7 minuuttia ronkiin kahdelle Helsingistä. 4 suht nuort naista, kai uskon, että emat jopa. Ja no niin huittaa, että kyllä kräkkisivät erinevät. Ja se, että se oli Ylöjärvistä meidän kantista. Ja just niin kuin hea rytmi. Muita sanat löppu, niin kai se kai, niin, se kai reageeri. Ja niin, se kai hämeellä se. Ja sitten ne teiset on, yksi oli kusakin tiitaa Suomesta. Ja ne ei ollut minkin, no työkaasa, se oli tuolla vaiheella, räkkisit kovasti juttu siellä. Meillä on lisää tavallinen, niin. Se, että monet yksikot sanovat. Niin, no se erinevus onkaan niin väikeä, että. Ja Suomessa on ollut syketoleranttinen, ammu jopa. Et meillä ei kaana, kun esimerkiksi teisessä klassissa rääkittiin kirjakeen, että kuinka se opettaja oli patialla meidän kylän inimene, joka oli siis selleksi, että me harjumme sellekaan. Että noskaan me siis kirjoittaa, että kun meille on rääkitty ilusti, oli kaikki vormit leppuni. Että se ei mitään tajuleksi tavallista trackin muitu meille. Ei kielattu. Ei kielattu. Ja ei. Siinä oli minkä ajatella. Monia kotus ja koulussa. Jussi 70 arvattiin, että noin tasakkeen se lähti Suomessa kaaka, siis tuli se pyöre, että vastu piti. Niin on teistä uhkeet. Ja työstä ihmisiä. No on kuulta. Okei, mä olin harjunut kaakaa. Että kustpolti ihminen on nakaksi prosootia ja melootia kautta. Ei, isä, sitä mutta että mulla on aika paljon tuttavat sellaiset ollut kuin sapielupaarit. Tein on niin Karjalassa ja tein on Hämäläjä. Että, kas sulla on minkä tähelepanekuit, että missä siis sel juhul mõjuttaa tähän niin just nimelt lasteille, että kas siis on niin se paikkondlik identiteet või on se ema isä mõju? Niin, no, mä itse että mä tietysti ei tunne isää. Aika isä ema avielus, isä oli väikke, 4. Andrea. Evakkoitte perre. Niin, että sillä kakumurret ja inkeläistä kasulta rääkkitä sille perästä, että mä olen kalapsuojelus kunnat. No mä jäin vanha isä sille isä kasu isä kohta. Että oli pappa minun jaoksi. Niin, että tietysti vanha ema oli Längelmäät ja näitä oli siis kaikki sieltä Andreasta. Neitä tuli paljon, se näitä kohti siellä maakitsuselle oli jakamatta. No, väga raske siis. Niille antti se yksi väikki talu kohti ja se oli niin kuin sellainen vana jakamatta koha. Siellä oli paljon näitä karjalaisia. Ja kun yhdessä isä on rääkkinyt, no ainut se Karjala vanaima. Täällä oli aika rääkkitä, että maka mammaka. Että isä on väga kiisukaiset kakumurret, karjalamurret, lapset olisivat rääkkinyt. Siis kun sitä takaisin, no tuli Hämeenmaalle. Aika jäli siis vanaima. Mä arvan, että se oli tällainen koko protest näiden karjalaisten vastuun. Että miten omaa vikaansa vastuun, okei, se oli tosi ihan esäkään yleijään pereen vastuun. Että tämä oli hästi tukea Längelmäki murre.
isinkin sellaiset geminationit, jallaat ja sellaiset vormit, mitä harva enää kasvattaa, vaikka se kavana. Vanaima oli kyllä, että mä ei eläs, mutta mä juttu tässä ennen, että oli Karjala perässä. Sä olet siinä Tartus ka ikka väga tihedalt vingerlaste läbi käimas, et kuidas sa ise kirjeldaksid oma sellise häme positsioonilt võibolla ingeri sellist identiteeti ja olemist? Niin, no se põhjus miksi se on se, et mun esimene pea eriala oli Läänemeren suomen kielten yltineliin Helsingin ylikoolissa, niin sellaista puolella on olemassakin aika olen sellekaan lyppuni, ja siis folkloristikkat ja siis tanssuharrastus se kautu, niin että olen siellä Inkerimaalla jopa ennen Tartussa kolimist ollut ja huvillinen. Ja siinä oli onnellik juhus, että saimme kokkuun. No just sille tanssu- ja laulukautu. No minun positiona on, että katsotaanko minun toeksi olla? No meistä pistä kaikki mietilevät sukulasrahvasta ja väiksemät rahvasta. Vastunenta, voi osasnenta. Aga mun mielestä mitäkin niinku muutos 5-6 astetta. Siis nyt me olemme jopa niin kauan ja niin paljon koos ollut. Et mun mielestä, siis lopuksi ei ole niin, että mä olen jonkin tanssujuhentaja, vaan että voi jo se vanhuus voi missä se on. Aga muutos mitäkin. Me olemme paljon rohkeammin kuin omat sötrat, väga lähetäiset. Oli 10-15 astetta veilaksi aika piste. Et oli itse asiassa austus ja lukupitäne ja toreet olee takano. Siis se ei katus 1-5-6 astetta takaisin mun mielestä ääraa. Et vähän on minä tunnetan näitä. Sovastasi. Älä siihen luoda. Minun käsin siinä kysyttäkö, että onko sinkerlastessa eräti väljaase oleva museolissa? Missä on oikea vastuus? No, mä en tiedä filmittääkö. Aika mä ajattelen otsin, että mun mielestä se on sukineetto. Jotka sinkeläsi jälleen ei ole olemassa. Paikitti maha Suomessa. Mä saan arvoa, että Suomesta ei ole olemassa. On kansallismuseo Helsingissä, kun oli, että tunkarit ei ole. Aika no, on Suomen kulttuuriautonomia inkeläisten Eestimaan koosseisos. Se on niin suur osa. Ja niin kuin, mä kaikkea poliittillinen ja ikatte piti, että minun jaoks se, että tietysti inkeri Suome jäi meille pysinäytöisestä kerralla, että no se Valpurin kohta yksi bilton on ja siis minkin yksi laulu mitäkin. Että, ja on albumi. Joo. No, ölki teidän inkeläiset, mistä ei minun mielestä se on. Ja se, että kun annaks parantaa tätä, voin vaikka luotaksin, että se vielä joku asiakka tekee ekskeekin. No, se on siis niin eri rapas, että tätä peaks suomalaisesti niin erottamaan. Mä oon kunnakin jo leinut siinä. Päästä mä tein siis niin. No kun Inkeri Suomaa, sit sä olet Hämeen Suomaa. No ja, niin kun mä rääkisin, että on, aika mun mielestä siiskin Tarttu kontekstissa. Että se on siiskin suureesti vähemmys. Ja paljon tällainen niin jaasta satuka siellä Inkerimaalle, että lomikun tarjoa oman vuoti. Kun suur osa eestlasi tahak, että settoot ja varot oleks eestlasest eraltiin. Või nendest räägitaks, siis on häbi, et me inkerlastest, et me püüame inkerlased pista nii-öelda soomlaste alla või sisse ja neist mitte rääkida. Ma saan selle albumi juures rääkida, aga pigem selle küüditamise ja sellega, kuidas nad on Inkerimaale tulnud. No me oleme Merjaga paljon rääkinud, meil on ka see Inkerima ja see stand-up. Et ei oleks ainult see kurb saatus, et Inkeri kulttuuri on nii paljon röömsaid ja häidas, et okei, on jube saatus. Aga et kippus minema isegi see meie oma tutvustus, nii et no jälle tapetti, jälle lasti maha. Jah, seda kõike oli, aga on ka teist poolta. Ja mõned ütlevad, et mitu korda Eestist välja saadatud. Tulid siia, saadati välja, tulid tabas ja saadati uudest. No see on mul oma tuttava, mis tuletavad nagu seda osa rohkem meelde. Seda ma ei ole siin rühmades niimoodi rääkinud, aga sellised saatused ka. Praegu, kus oli seal, esimest korda muuseumis käisin, seal oli see suur selline interaktiivne kaart, kus oli need ärkamisaja tegelased. Ja ma üritasin ka sealt, et kas kusagilt nurgast ei tule, nagu seda Mooses Potrot esile, et Simse seminaari ja niuke need Eesti ärkamisaja tegelased ja mind ennast nagu otsalt huvitab, see on nagu ka uurimisteema minu meelest, ma ei tea, kas see üldse on võimalik, et just mõelda, tähendab Mooses Putro
suhted ja sidemed läbi, kui tema omal ajal tuli siia õppima ja tutvuma Eesti laulupidude algatamisega, et tal olid kontaktid olemas kui Eesti ärkamisaja tegelastega. Aga no, ma ei oska öelda ka seda mustvalgelt, kuidas seda nagu niimoodi leiab üles, sest nad õppisid samades kohtades et, ja muidu ka oli nagu läbikäimist. Ja need kõik sündisid nagu samal ajal. Lihtsalt põnevaks, kui näiteks ülikoolis sellist asja keegi üritaks nagu uurida, teha tööd selle kohta. Ja just nimelt, et seal kaardi peal oleks, ei pea olema need ingerased eraldi, sest tegelikult noh, minu selle nädala siin Tartu olemine ka või kogu aeg nagu kindlasti. Tähendab kogu see Eesti kultuur, kõikide eestlaste taga, nii paljude eestlaste taga peidus seal see sügavamal. Näiteks see paar põlve tagasi, seal need ingerisoomlased on. Et alates Eesti ministritest ja kultuuritegelastest, kunstnikest ja need asja tavalistest inimestest nendest. No huvitav, ma tahaks seda rääkida sellest, et ma olen ingerisoomlane, ma sain teada 1993. aastal, kui ma läksin Soome. Sest et mul mõlemad vanemad olid soomlased ja kui ma sündisin 57. aastal Karjalas, sest et Eestist meid ka nagu saadeti ära, no vanemaid, siis mul oli kirjutatud rahvus soomlane ja ma olin kogu aeg soomlane. Ja siis kui läksin 93. aastal emaga Soome, no oli see aeg, et siis ma sain teada, et ma olen ingeri soomlane. Kõik saime seda teada. Ja. Aga enne seda mul oli ilusti kirjutatud rahvus soomlane. Ja. Aga nüüd ma ei tea, mida ma kirjutan. Ja head ütlesid. Okei, muidugi ma olen soomlane, aga kuna meil passis pole kunagi, ma kunagi pean ütlema, et võib-olla see siuke rahvus põhine mõtlemine versus piirkondlik identiteet on ka selle pärast, nagu, et see ei ole no nõnda ametlik, jah, ma olen Soome kodanik, aga et niimoodi, no, kelle naama ennast. Perekonnanimi ka ju viitab kohe. Ei, no loomulikult, jah, aga... Kõikid ei ole selline perekonnanimi. Jah, kui abielus oled, no kus sa siis oled? Kusjuures minu nimi ei ole meie nimi. Mul on, no tõesti isal ei, no oli isa, aga nii. Et isal oli nagu oma ema nimi, aga ema on saanud, kui ma ei eksis oma kasuvane. Ja mulle ei ole, no õed on mõlemad abielused, Aroneni nimega nagu üks sugulasi. No isa ja ema on, aga ma ei tea kas. On vist üks veel, kusagelt Aro, jah. Et see ei ole, mul nagu nimi. Ei, ja kuna see kõik minu identiteet on, niin see, no see ema poolne suguvesa. Neil ka ei olnud perenimi, aga siis kui pandi perenimet, nendel pandi vist 110 aastaga umbes. Et see oli keskmine, popsi koht seal liuks jala. Mu isa kõrval ja selle pärast saigi keskisteks. Keskisteks. Et see suguvõsa on siis teil nagu keskine? No jah, see, mis, ja, kus minu identiteet on. Ja on vana ema. Ja. Palju aastat tagasi, kui oli kohustus anda passi rahvus, siis näiteks minul oli pandud ka rahvuseks soomlane. Minu vanemad, ma täpselt ei julge öelda, aga arvatavasti ema on ingerlane ja isa on ikka siis soomlane. Oli, kuidas nad seal oli, aga siia maani ma pean enne soomlane. Ja mis seal nüüd siis... Igatavasti selline asja oli, et see märgiti paperi peal või passi sõrrad. See oli sünnitunnistuse peal ka? Sünnitunnistuse peal. Mina olen 38 aastat sündin. Passis ka. Seda meil ei ole tärkud. Ja nüüd nelja... Neljäkymmentä
olen, ei ütle küll, et olen eestlane, aga noin küsimuseks on siis rahva, mis oled, ikka tüttin ütlema ikka, sest et kõrja pole soovlane. Praegu passis see on mingis see rahvuse kohta märgat ei ole. Meil on sellise mitteametlikuks see vestluseks veel oma veerand tundi aega, aga võib-olla siis sellise ametliku osa võikski siin kokku võtta, et suur aitäh sulle, et sa tulid rääkima, sest väga isiklikel teemadel, väga harimatel teemadel. Meil on väike tänu ka, ei saa ka muudu, aga aitäh!